Ja tervetuloa Mankeliin. Tervetuloa Mankeliin. Ja tervetuloa Mikaan. Mulla kuohuu nyt kokis täällä reisille, mutta... Kiitos, ei mun takia tarvitse kuohua. No vähemmästäkin. Mä oon fanittanut äijää tossa koko... Oliko se syksyllä, kun se tuli Selviytyjät? Niin Joo. Nyt kun pääs näkemään legendaa ihan elävänä, niin ihan tässä niinku alkaa poreilee. Aika paljon sanottu. Joo, ihan totta kaikki. Toi kuulostaa hassulta, että joku on fanittanut. Sitä mun on vaikea uskoa kyllä. Mä käyn silleen ihan nyt fanituskulttuuriin, tai mä haluaisin päästä siihen samalla sisään kuin ihan junnuna, mutta kyllä sitä kun mä katsoin, mä olin aina silleen, että no niin, toivotaan, että äijä taas klutsaa yhden niin kuin erän, koska monesti sä olit aika liipasimella. Vähän käytännössä mä tipuinkin siitä kerran, mutta sitten Riku veti ässähiältä, että sinä et puhutakaan vielä tänään. Siis mä kelasin silloin, että oliko äijällä jo silleen, että no niin että lähdetään himaa. Olin, 2 sekuntia, eka tuli se mutta sitten oli 2 sekuntia kerkes olla, että mä pääsen syömään, mä pääsen sisätiloihin, ja tavallaan niin kuin mä hyväksyin tosi nopeasti sen kohtalon, mutta sitten se vedettiin matto jalkojen alta ja ei kun takas sinne vitu viidakkoon. Ja miltä se tuntuu? Harmittiko se yhtään? Se oli aika erikoista, ei kyllä sitten siinä kohtaa nauratti kyllä niin paljon, että mutta kyllä se sanotaan, että siinä kohtaa oltiin oltu jo niin pitkään siellä viidakossa, että rupesi jo vähän kaipaamaan niin kuin sitä sivistystä ja just safkaa ja semmoisia elämän perustarpeita, niin kuin vaikka olla sisällä. Että se kaikki tommosia asioita rupesi jo siinä kohtaa vähän kaipaamaan, mutta toisaalta sitten nyt jälkeenpäin, niin luojan kiitos en pudonnut siinäkään kohtaan, koska sitä edelleen saattaa vähän prosessoida sitä koko reissua, että se oli kyllä niin uskomaton juttu. Joo, siis, ja mä muistan silloin, kun äijä ekan kerran sanoi siellä jotain, että nyt ei enää oikein jaksaisi olla täällä. Mä olin silloin silleen, että ei! Mä kelasin, että sä niinku lähet silleen, että sanot niille, että joo, mun aika tuli täyteen, että lähtee silleen omasta tahdostaan. Ei siis siitä mä pidin kiinni, että en mä luovuta. Että mä voin ottaa ne luodit vastaan ja mä voin pudota pelin kautta. Se on mulle ihan fine, mutta en voinut luovuttaa, siitä mä niinku pidin kiinni. Mutta ei äijä kyllä niitä luoteja ottanut, se Matrix-tyylillä vaan väisteli niitä. Mä olin aina silleen oikeasti silmät pyöreänä, että jumala, että meidän äijä on vieläkin täällä. Sitten oli se finaalikolmikko, mä olin silleen, että sä voitat. Se oli aika älytön se finaalikilpailu sitten, että siinähän olisi voinut käydä oikeastaan miten vaan. Et me ollaan itse asiassa Millu ja Sitan kanssa aika paljonkin puhuttu sitä, että jokainen meistä johti jossain kohtaa sitä kilpailua ja siinä kohtaa, kun Millunkaan, niin sitä oli tavallaan varmistanut jo sen ihan niin kuin finaalipaikan ja Millunkaan ammuttiin niitä lautasiin, niin ne meni aika läheltä ne jotkut kivet, että se oli tavallaan semmoinen viimeinen coin flippi, niin mutta mun mielestä toi meni just niin kuin piti, että ei mulla jäänyt mitään jossiteltavaa. Ja mun mielestä se oli tosi mielenkiintoinen se vikakisa just, että huomasin, että kaikki hermostutti, että kun se oli niin kuin lähellä, että kuka tahansa voi voittaa. Siis siitä me ollaan puhuttu melkein eniten sitten jälkeenpäin, sitä Millunkaan. Siinä on aika pitkä odottelu ennen kuin me päästiin sinne ja muistan, me tullaan sinne niin kuin kisa-alueelle. Se oli ensinnäkin ihan helkkarin pitkä se lauttamatka sinne, että siis se oli niin kuin yli tunnin ja se oli ihan täynnä se sitä henkilökuntaa ja kalustoa ja sitten sieltä tuli vähän outo olo ja se nälkä ja kaikki. Sitten kun me nähdään tavallaan se, että tuolla se kisa on, ja me nähdään se ihmisten määrä, kuinka paljon siellä on niitä hollantilaisia, joka on se Central Crew, kaikki suomalaiset, kaikki, ja sitten joku siitä sanoo, noin kaikki on meitä varten täällä, niin sitten tuli se jännitys, ja tajus, että nyt meidän pitää antaa hyvä show, että siinä kohtaa tajus, miten niin kuin massiivinen se on se koko happeningi siellä. Okei, että siellä oli ihan niinku ulkomailta porukkaa katsomassa teidän suoritusta. Sitä iso osa henkilökunnasta on hollantilaisia, eli hollantilaiset tavallaan pyörittää sitä palettia, mutta sitten jokaisella maalla on oma tiiminsä siellä ja myös oma henkilökuntansa, se on niin iso se koko systeemi. Joo, se olisi voinut luulla niin kuin ehkä tyhmän katsojan sillä, että tämä kaikki tapahtuu tässä 1-2 saarella tälleen tietyllä alueella, mutta joo, toi oli uutta, että niin kuin matkustetaan pitemmälle. Joo, kyllä ne on semmoisia, niin kuin, että siellä alueella on niin kuin paikkoja, sit, missä niitä käydään, mutta se nyt ei ole mikään salaisuus, että siellä veneillä liikutaan. Niin. Ei olekaan. Onko kaikkien maiden selviytyjät näillä samoilla saarilla? Lokaatiothan vaihtelee, ne maat vaihtelee, mutta mä en oikein tiedä, että oli meidänkin pari muuta maata siellä pyörimässä. Näittekö te niitä yhtään? Ihan ohi mennä. Ei niiden, silleen, niin kuin me saatettiin nähdä niin kuin niiden vene jossain. Okay. Että ne tavallaan me tullaan täältä, mutta ne meneekin jo sitten toiseen suuntaan. Et ei me päästy mihinkään tekemisiin niiden kanssa missään kohtaa. Nice.
kisoista. Mä kelasin kanssa yhdessä vaiheessa, että äijä vähän silleen feikkaa, että sä et niinku laita kaikkea peliä. Sitten mä ajattelin, että lopussa äijä vetää ihan härkänä silleen 100-0 voiton sieltä. Mä epäilin oikeasti kaikki senaariot, mutta oliko niissä kisoissa semmoista, että välillä ei antanut tahallaan vaikka kaikkea, että säästeli voimaa ihan elämiseen? No esimerkiksi se kilpailu, olisiko se ollut ensimmäinen kilpailu, kun oli ne yksiltä alkoi, missä piti roikkua siinä tukissa, niin kun sirvettiin roikkuu, mä totesin tosi nopeasti, että okei, mä tiedän, että mä en tule voittaa vaikka noita, niin mä en niin kuin, silleen jonkun aikaa oli ja totesin, että mun on ihan turha kuluttaa mun viimeisiä energioita tähän. Ja sittenhän ne oliko siinä Jontte ja Mikael jonkun siis 40 minuuttia, jotain niin kuin ihan päätöntä. Niin siinä kohtaa mä totesin suoraan, että mun on ihan turha niin kuin spedellä tässä, hypätään alas ja säästetään ainakin vähän sitä voimat, koska mulla oli vielä sen ravinnon suhteen vähän semmoinen, että mehän ei voitettu mitään ikinä Jerungilla, ja sitten me voitettiin, me saatiin karkkia, niin mä en ollut syönyt siis proteiinia siinä kohtaa niin kuin johonkin yli 20 päivää, että oli myös todella heikko, että kaikki tommoset niin kuin staattiset fyysiset hommat, niin ei mulla ollut mitään palaa enää. Joo. Se oli niin murhaa ne tehtävät. Ja kuulostaa ihan järkevältä sit priorisoida vaan sitä omaa hyvinvointia niin paljon kuin mahdollista. Joo, että yleensä siellähän tulee, ja sitten niin kuin, niistä kisoistakin, niin kuin, mulla on sikäli ihan sama, mitä jengi on kattonut niitä, pitääkö se mua ihan paskana, mutta mulla meni jotkut kisat ihan hyvin. Ne ei vaan näkynyt niissä jaksoissa myöskään. En mä aina ollut se, joka vaikka tippuu ekana tai näin, mutta sitten ne, mitkä mulla meni ihan jees, niin sit se ei vaan näkynyt niin silleen siinä. Et mä saatoin olla niinku keskikastin paremmalla puolella jossain, ja ne sujuu välillä, ne oli ihan niin kuin, että mä en ollut ihan paska kaikessa, mutta useimmissa. Tuohon liittyen olikin kysymys, että miltä tuntui sit, kun sulla oli vähän tämmöinen lainausmerkeissä häviämainen niin kuin välillä näissä kisoissa, että söikö se jotenkin itsetuntoa? Ei se kyllä siellä syönyt. Siellä oli niin hemmetin hyviä ne vastustajat. Yeah. Mulla syö itsetuntoa, jos mä niinku tiedän, että mä olisin voinut vaikka tosi paljon parempaa. Ja tai jos mä niinku olisin, välillä kyllä me niinku naurettiin siellä, niinku, että jos vaikka niinku Millun kanssa satuttiin, vaikka niinku, siellä oli se joku, mä en muista mikä tehtävä se on, missä niinku Millu puhuu itsestään. En nyt vitti sanoa nyt kaikki sanoja, mitä hän kuvaili itseään. Että se meni enemmänkin huumoriksi siinä kohtaa aika monesti, että miten mä oon näin daijuja. Ehkä niinku sit siinä kohtaa just, kun mäkin rupesin saamaan sit vaikka direktiin jotain viestejä, tuli pari kertaa, että miten sä oot noin paska ja mutta sitten niissäkin pystyy olla jotenkin silleen, että no, että jos joku näkee sen vaivan, että se kaivaa puhelimen, se kaivaa mut somesta, ja sitten se jaksaa laittaa mulle sen viestimisen dumaan, niin sille good for you. Et jos sä käytät sun energian tohon, niin be my guest, ole hyvä. Mä en ottanut se oli ehkä myös semmoinen oma vahvuus, että mä en niin tosissani osannut ottaa että se olisi ollut semmoinen elämän ja kuoleman asia. Että mä pystyin sen, että toki mä sanon tätä aina, mutta mun paras defenssi on aina se, että heittää vähän niin kuin myös itsestään hammat lekkeriksi, niin kukaan ei pysty pelaamaan niillä mua vastaan, niin se toimii ehkä tässäkin aika hyvin. Tosi hyvä. Sitten kans jostain mä joskus kuulin, että joku sanoi, että no ei sen Mikael olisi pitänyt päästä noin pitkälle, mutta mä oon täysin eri mieltä. Mun mielestä äijä oli se ehkä isoin just selviytyjä tuossa koko sarjassa, koska sä selviydyit läpi sen kaiken, mitä ikinä siellä tapahtukaan. Joku montaks pudotusuhkaa ja nämä kerran äijä tippui ja pääsi takaisin. Niin jäikö sama fiilis? Mä tein vissiin ihan niin kuin Suomen selviytyjät ennätyksen siinä paljon voi saada ääniä. No niin, eli sä oot isoin selviytyjä. Mutta tuossa on kahta koulukuntaa. Jotkut on nimenomaan mieltä, että sähän oot se selviytyjä, mutta sitten on niitä, jotka haluaa sinne finaaliin, ne ketkä on pärjännyt kisoissa ja pelannut sitä peliä ihan sairaan hyvin ja näin. Että tavallaan on kahta koulukuntaa, mitä kukakin arvostaa siinä ohjelmassa. Ja sekin on mun mielestä ihan hirveän mielenkiintoinen ilmiö, että mitä sä arvostat tossa. Että kaikki katsoo samaa ohjelmaa, mutta jengi näkee sen hirveän eri tavalla. Se on totta. Menikö sun mielestä voitto oikeaan osoitteeseen? Meni. Mun mielestä Millun tarina oli tosi hieno. Ja siinä kohtaa, siis kun mäkin, sitä ei pysty katsojille edes niinku selittämään, miten lähellä me ollaan toisiamme siellä. Ja miten niinku, se on absurdia, miten niinku niistä ihmisistä tulee sulle ihan helvetin läheisiä. Samaan aikaan sä et ole tuntenut niitä etukäteen.
Ja mä näin sen, vaikka kun Mikael äänestettiin pois, niin miten se niin kuin, mä näin, miten se Millu, niin kuin, miten se vaikutti siihen, ja siitä tuli niin kuin mullekin, ja monelle muullekin fyysisesti huono olo. Ja kun me kaikki tietää, miten rankat ne olosuhteet on, ja sitten sulta viedään tämmöinen turvahenkilö, ja miten se sen jälkeen rupesi pelaamaan, se rupesi voittaa kisoja, ja se oli vaan silleen, että haistakaa kaikki pitkät swidut. Niin, mun mielestä se oli tosi magea se niin kuin Millun tarina, ja ei kai siinä jäänyt nokan koputtamista kellekään, kun katsoi vaikka sitä lopputulostakin, mutta... Jep. Kyllä. Ja se oli mun mielestä niinku, vaikka just alkuun sä olit ehkä tollain niinku vähän sivussa, mutta sit musta sä pärjäsit kans silleen, että sä olit sä olit sellainen hyvä äijä siellä mun mielestä. Se oli varmaan myös vahvuus. Tavallaan mun vahvuudet oli siinä heimossa. Ja tavallaan niinku, se on ehkä kauneinta, mitä musta on sanottu. Mä en muista, kuka sen sanoi, oliko Jenni vai kuka, anteeksi vaan, jos katsot, en muista, vai Viivi, joka sanoi, että mä oon liima. Ja se oli mun mielestä ihan helkkarin, että vau, musta ei ole kukaan sanonut noin hienosti ikinä, että mä oon ollut joku liima siellä niiden ihmisten välillä vähän niin kuin pitänyt tavallaan yllä sitä. Ja sitä mä vaalin sydämessäni kyllä, koska toi on mun mielestä siistiintä, mitä voi sanoa jostain ihmisestä, että hei, että sä oot porukan liima, joka vähän niin kuin pitää, ja siellä oli ankeita tilanteita, totta kai, siellä saakeli jengi joutuu puukottaa toisiaan selkää, mutta mulla oli niin kuin ihan hirveä tarve saada kumminkin se hyvä fiilis sit jotenkin, että okei, nyt me ollaan pelattu, voidaanko nyt vaan elää, ja onneksi se onnistui meillä niin usein siinä. Ito jees, kyllä tommosia äijä tarvitaan. Vibesit ei olisi ollut niin korkealla, jos äijä ei olisi ollut saarella. Niin sen takia sut ehkä sit pidettiinkin siellä. Tuotanto katsoi, että jos me laitetaan toi ja himaan, nämä kaikki romahtaa. Siis, yksi tuotannon tyyppi, aika Hefnerikin vielä, tämä on niin kuin, en ole sanonut edes missään, mutta jossain kohtaa se kysyi multa tälleen näin off the record, että Mika, mitä vittu sä edes teet täällä vielä? Mä sanoin, että en mä tiedä. Mä en itekään tiedä, mutta että kyllä sitä niin kuin ihmeteltiin, että miten mä roikun siellä. Äijä nautti matkasta. Joo. Kyllä. Miten jos mennään selviytyistä taaksepäin, niin miten sä sitten niin päädyit radiojuontajaksi Yle X:lle? Mä en vieläkään ymmärrä, että se on mahdollista, koska mähän on siis ihminen, joka on kuunnellut Radiomafiaa, sitten Radiomafiasta tuli Yle X, eli mä oon kuunnellut koko teini-iän koko kanavaa. Se on ollut mulle tärkein kanava aina, ja en mä ajatellut, että silloin kun mä oon ollut vaikka yläasteella, mä oon päässyt 2003 vai 2004 yläasteelta, ei kukaan opo sanonut, että hei, on tämmöinen media-ala vaikka, mitä voisi opiskella tai mitä. Ei, silloin datanomi on tulevaisuuden tutkinto. Ja ootko datanomi? Itse asiassa mulla oli kaksoistutkinto, mutta mä en koskaan valmistunut sieltä amiksen puolelta. Pelkästään ehkä ihan hyvä. Mutta sitten joskus tein mitä teen, olin Mutsin firmassa töissä ja käytiin intit välissä, mä olin lukiossakin 5 vuotta ja kaikkea muuta vastaavaa. Mutta sitten 2010 kai mun kaveri meni Heoon, joka on tässä Kalliossa, semmoinen kansanopisto. Että mitä sä menet sinne tekemään? Joo, tämmöistä radio- ja TV-journalismia. Vau, voiko semmoista opiskella? Ja sitten tavallaan mä menin siitä seuraavana vuotena Heoon. Siellä pääsi tekemään, niin kuin harjoitteltiin radion tekemistä, me tehtiin omaa ohjelmaa siellä ja perusteita. Totesin, että lisää koulua, päädyin Kommervekken kautta Turkuun ja sitten mä vaan hain. Ja satuin pääsemään. Mutta sitten sekin on niin kuin 2015 lopulla mä tein sen hakemuksen. Sitten se oli mielenkiintoinen päivä kaikkinensa Suomen radiohistoriassa, että eka mulla tulee puhelu, että terve, tuutko tekee Yle X viikonloppuun? Mä oot Herran Jumala, mikä kunnia, todellakin tuun. Sitten saman päivän aikana menee 2 tuntia. Moi, itse asiassa tuutko sittenkin tekemään iltapäivää Jenspa ja Almankaan, koska sitten näiden puheluiden välissä Viki ja Köpi oli lähtenyt NRJille, ja tästä tapahtui niinku kaikkea tämmöistä outoa. Okay. Mutta sitten se oli niinku unelmien täyttymys. Mä en koskaan ajatellut, että se olisi mahdollista, mutta sehän meni ihan päin persettä se mun ensimmäinen stintti. Et siitähän ei tullut yhtään mitään. No mitä siinä kävi? Mä olin niin puhdas sidekick siinä iltapäivässä ja mä en osannut sitä roolia ollenkaan. Ja se oli ihan hirveät tervansyöntiä ja mä voin aika mä stressasin ihan sairaasti sitä silloin ja sit se mitä enemmän se stressaa, ja niistä huonommin se rupeaa myös menemään se homma. No, meni joku 5 kuukautta, sitten se rupesi vähän rullaakin se homma. Tuli aika hyvä fiilis, ei vitsi, että totta kai mä opin tuntea Jenspa ja Alman paremmin siinä, mä
kun sä opit tuntea ne ihmiset, tiedät mihin sä voit tökkiä niitä, miten narui vedellä, oma persoonakin ehkä vähän kasvaa siinä. Sitten tuli joku, tämä on ollut 2016 kevättä, niin tuli joku ilmoitus Ylellä, että hei, kaikissa radioissa niin kaikki sidekickit poistetaan, että tavallaan siellä niin vähän putsattiin sitä hommaa. Sittenhän mulla tuli lähtö, ei soppari enää jatkettukaan. Menin takaisin Bauer Medialle, missä mä olin ollut harkan ja kesän tai sen aikaisemman syksyn duunissa. Kirjoittelin siellä viihdeuutisia, ei ollut ehkä mun juttu. Itse asiassa mä olin aika tosi huono siinä hommassa. Silloin mä opin, missä mä ainakaan olen hyvä tällä alalla. Mutta oli mahtava työporukka ja näin, kyllä sitä nyt teki. Mutta sitten 2007, mä olin itse asiassa, mä tein toiminimellä NRJillekin vähän aikaa töitä. Mä olin vähän semmoinen niin kuin media, semmoinen, niin kuin yritin päästä sisään joka paikkaan ja hädin tuskin vähän palkkaa tuolta. Sitten 2017 niin tuli puhelu Yle X:n uutistoimittajalta, että hei, eikö sulla ollut jotain journalistista taustaa? Mä oon, joo, että mä opiskelen Turussa tälläkin hetkellä journalismia. Että tuutko tekemään 2 viikon uutistuurauksen? Menin ja mä oon nyt edelleen tällä reissulla. Nice. Eli siitä se tavallaan sitten niinku, mä jäin sinne tekemään niitä radiouutisia, se oli aika siistiä hommaa ja se oli vähän erilaistakin silloin. Sitten siellä tapahtui kaikki organisaatiomuutoksia. Mä olinkin yhtäkkiä puoliksi kioskilla, puoliksi radiouutisissa ja ravasin sitä väliin siinä. Sitten Hätösen Alma lopetti Ylellä ja Jennille etittiin uusia juontajia. Ja se oli hauska, kun mäkin sain viestit, että hei, teetkö demon? Ja mä olin tavallaan luovuttanut koko radiounelman suhteen siinä kohtaa, koska se oli mennyt niin perseelleen tavallaan se ekas tintti. Ei jaksa enää. Ei kun mulla ei mitään luottoa siihen. Niin, mä ajattelin, että ei, tää ei vaan ehkä ole mun juttu, Mika. Mutta sitten mä menin tekemään sen demon. Nyt jos ette tiedä mikä on demotus, niin jos haetaan vaikka uutta juontajakaveria, niin tehdään semmoinen vaikka 0,5 tunnin harjoituslähetys. Ja sitten tavallaan, että jos mä demotan sun kanssa, niin mä sanon, että valmistelee joku spiikki mulle, näkökulmi tässä, tuo se pöytään. Mä tuon kanssa jonkun ja otetaan vaikka lennosta vielä joku ja improtaan yksi. Ja sitten se nauhoitetaan ja sitten pomot kuuntelee. Niin mähän menin sinne ihan koska en mä ajatellut, että mä voisin saada mitään paikkaa. Ai sä et valmistautunut? Ei, mulla oli tapahtunut yksi ihan hauska juttu just siinä. Mä kerron sen, koska mä ajattelin, että mä en tule ikinä saamaan sitä paikkaa. Mä en ikinä ajatellut, että se olisi mahdollista. Ja se olikin paljon parempi. Ei ressiä. Mä olin täysin oma itteni ja itse asiassa sitten mä mietin selkeä, että olipa hauskaa. No sit mä päädyin sitten siihen tiimiin ja tässä sitä ollaan. Millainen se sun hauska juttu oli, jos sillä pääsit niinku töihin? Siinä oli ollut, oliko mulla ollut 30 tulossa, vai oliko just ollut? Ja oli tämmöinen tilanne, että kaverit oli ostanut mulle, mä en ihan tarkalleen muista, ja onpa hauska, kun sen kertoo tässä nyt tälleen, mutta mulla kävi siis semmoinen keissi, missä kaverilla oli joku yllätyslahja mulle. Me oltiin illaistujaisissa tai jossain näin, ja sitten mä seison siinä 2 kaverin kanssa, ja sitten puhuttiin niistä synttäreistä, ja sitten siihen tulee... on silleen, meillä on sulle yllätyslahja, mutta kertokaa nyt mikä se on. Ei me voida kertoa, että se on yllätys ja se selviää sulle kyllä. Sitten siihen tulee 3. kaveri ja sitten on silleen, just puhuttiin Mika Yllerilaisesta. Ai jaa, vitsi hyvä, milloin se meidän keikka olikaan? Sitten tajus itsekin. Ja sitten tavallaan siitä päästiin siihen, miten jengi möläyttelee kaikkia salaisuuksia vahingossa, että mäkin olen todistanut niin kuin sitä, että tässä on polttarisankari, ja tässä on hänen kaverinsa, ja sitten tässä on hänen puoltuttu tilanne, ja sitten täältä tulee yksi tyyppi, joka kysyy polttarisankarilta, niin onko sulla huomenna polttarit? Ei jumala. Ja sitten se on, onko? Ja sitten kaikki on Ei jumala. että tavallaan siitä syntyi tommonen isompi aihe, mistä niinku sit saatiin ihan No on hauskoja, mullakin olisi tuohon parit tarinat, kun voidaan joskus käsitellä niitä. Sulta oli kysytty liittyen siihen ikään, tuli tuosta 30 mieleen. Minkä ikäinen sä oot? Mä oon syntynyt 88, mutta täytän 37 tänä vuonna. Joo, niin sulta kysyttiin, että onko nuoren näköisyys kirous vai siunaus, että Mikahan ei näytä kuin korkeintaan 29-vuotiaalta jäbältä. Se oli pitkään vähän kirous, siitä sai kyllä kuulla. Ja edelleen siis, jos mä menen kauppaan ostaa vaikka yhden saunakaljaan mulle papereita, niin kyllä, mutta paperit vaan kysytään. Mutta sitten ehkä se rupeaa taittuu nyt silleen, että se on itse asiassa siisti juttu. Niin, mä oon kanssa ajatellut samalla tavalla, että
me ollaan niin 95, eli 29 täytetään 30 tänä vuonna. Mä kyllä niin aina näytän paperit. Et totta kai se on se, että jos sä näytät alle 30-vuotiaalta, niin silloin näytetään paperit, mutta jotenkin aina vaan refleksinä. Joo, kyllä se jossain kohtaa niinku, pakko myöntää, mä oon aika pikkusieluinen jätkä sit kuitenkin, että vaikka kuinka pidetään hyvänä, niin kyllä mulla kärisee vähän sielussa, kun mä näen, että se kassa on just niin kuin mopokortti-ikäinen ja se kysyy mut paperit. Mä sanoin, mä voisin olla sun faija. Niin kuin ihan oikeasti voisin olla sun faija, se ei se olisi outoa. Mutta tommosen ihmisen, eihän sillä ole mitään hajua, minkä ikäisiä ihmisiä. 50 ja 25 näyttää kaikki samaa. Joo, ja totta kai se pitää ymmärtää, että eihän se mitään ikänäköä voi olla tommosella, mutta sitten itse tulee vaan silleen, että really? Niin. Että mulla on niinku, mä oon täyttänyt 2006-18, niin siitä asti aina paperit on jossa. Mutta nyt se on ihan hyvä juttu. Ei kukaan usko mua. Jos mä jään joskus eläkkeelle, niin ne tulee mun ylppäreihin korkeintaan. Niinku, kukaan voi ymmärtää. No mutta saa ainakin hyvät lahjat, vähän kukkia, jonkin verran massia. Toivottavasti ne luulet, että mä pääsen vaan gripille, ne tuo fyrkkaa mulle. Persa auki koko ajan. Ei saakeli. Mites, seurustelet sä? No toi on semmoinen asia, minkä mä pidän aina itselläni. Okei, no niin. Eli on paljon asioita, ja tässä on niin kuin mä oon ollut hyvin pitkään vaikka radiossa, ja ihmiset aina luulee tuntevansa ne juontajat, mutta sitten oikeasti mä puhuin Sitankikkaa siitä, että me annetaan someen meistä ihan hirveästi juttuja, mutta ihan sama, onko sulla 2 seuraajaa, 200, 2000 vai 200 000, niin meillä jokaisella on himassa sellainen kassakaappi, mihin säilytään ne kaikkein tärkeimmät hommat. Ja mä oon aina pitänyt ihan sen lähimmän elämäni pois julkisuudesta. Hyvä. Sitten skipataan toi aihe kokonaan. Voidaan mennä sen pariin, mitä Retukin keksi meille tämän päivän aiheeksi, eli miehisyys. Joo, se on ollut tosi paljon tapetilla ainakin viime aikoina, viime vuosina niin tämmöinen miehisyys ja ylipäätään siihen niin kuin liittyvät kaikki ennakko-oletukset. Ja saako teidän mielestä olla niin kuin vapaasti sellainen mies, kun sä haluaisit olla? Musta tuntuu, että nykyään saa, johtuen ihan siitä, että on tämän ikäinen. Että mua ei vaan yksinkertaisesti kiinnosta enää, pitääkö joku mua kovin miehisenä tai mun tekemisiä miehisenä. Mutta esimerkiksi selviytyjien aikaa, niin mä sain parikin viestiä, että luulet sä olevasi joku mies, että sä oot tommonen ripakinttu, tämmönen. Se vaan silleen, vittu, niin kuin, monen mielestä ei saa olla, ja oon mäkin niin kuin aina kärsinyt vähän siitä niin kuin vielä täysikäisenä, että mä oon aika snadi äijä, että lapsena kutsuttiin luuviuluksi, se on jäänyt päälle, eli vähän niin kuin, että mä en ole iso selleen niin kuin skrode ollut koskaan, niin ehkä se on, mä luulen, että se kalvaa mua kumminkin jossain sisimmissäni, mutta ei se mun miehisyyttä pitäisi syödä, mutta syöksä sitten kuitenkin vähän alitajunnassa. Niin, mäkään tiedän. Mä oon kanssa jotenkin juuttunut tommoseen, että jos sulla on lihaksia, niin sä oot automaattisesti niin miehinen mies, macho. Ja toi on fucked up juttu, ja mutta se on myös sisäänrakennettu meihin, varsinkin jos miettii, että mä oon ollut 90-luvun lapsi, se kuvasto, mitä mulle on näytetty lastenohjelmissa, ihan kaikessa, niin toi on nimenomaan se, että sä et ole mieselle, että sä on niinku helvetin skrode testoa täynnä ja 1000 mimmiä kainalossa. Mulla itselläkään mä en niinku edes ajattele omaa miehisyyttäni, ellei sit tuu näitä, että on jossain TikTok-livessä ja joskus joku on tullut heittelemään jotain kommenttia, että kysynyt mun mimmiltä, että onko toi sun äijä niinku mies vai nainen, että ootko lesbo tai jotain. Ja sit kun ne on sellaisia yksittäisiä kommentteja, jotka menee vaan ohi, mutta sitten jotkut jää silleen mieleen. Ja sit mä silleen, että vähän miettii, että kun jengi jaksaa kommentoida tämmöistä. Mutta en mä jos mä kävelen tuolla kadulla, niin en mä mieti hetkeäkään, että mikä mä niinku edes oon. Jep, ja sitten musta tuntuu, että me oltiin jossain kohtaa menossa jo vähän siihen suuntaan, että tuommoista puhetta ei enää oikein ollut. Että musta tuntuu, että toi on tehnyt ison comebackin jotenkin TikTokin myötä, ja tavallaan, että se, mitä enemmän jengi menee sinne TikTokiin mähisee, ja mitä enemmän sinne tulee näitä tietynlaisia vaikuttajatyyppejä, ja sitten ne löydetään, niin tämä koko puhe tavallaan niin kuin kasvaa taas. Et me parannuttiin siitä ysärihommasta, sitten tuli semmoinen
vaihe, missä musta tuntuu, että oli hippen cool olla jopa, oli tää maailman emo-vaihe, joka oli aika siistiä. Meitsi oli. Joo. Et mä oon niinku ollut lukiossa niinku silloin just, että oli kaikki nämä niinku emo-hommat, niin musta tuntuu, että yhtäkkiä olikin ihan fine, että jäbät oli vähän luikkuja ja kaikkea. Ei kaikki tietenkään, toki oli sitten meidänkin, että kun lukiossa oli kaikki ne hokiukat, mutta kaikki oli vähän semmoista samaa pataa. Oli hoppareit, hokiäjiä, emoja. Joo, ja musta tuntuu, että sitten taas niinku, että ketä ei silleen kiinnostanut ja kukaan ei kyseenalaistanut ehkä. Toki tämä on mun subjektiivinen kokemus, että kukaan ei silleen kyseenalaistanut toisen juttuja, mutta sitten musta tuntuu, että taas, että luojan kiitos, mä en ole nyt nuori. Ja siis mä just puhuin tuossa yhdessä jaksossa siitä, että jotenkin yläasteen aikana meistä niinku luokkana tuli maagisesti semmoinen yhtenäinen joukko. Ja meitä oli just ihan joka lähtöön. Mä luulen, että kun jokainen oli aika vahvasti sitä, mitä oli, niin sitten ei ketään silleen kiinnostanut. Että kaikki tuli tosi hyvin toimeen keskenään, kun antoi niinku oman persoonan näkyä ja teki juttuja, mistä tykkäsi. Mutta sitten, jos semmoista ei anneta tapahtua, niin sitten tulee tuommoista eri puraa. Musta tuntuu, että jengi on tosi jakaantunutta, mutta sitten on vaikea asettua nyt jonkun nuoren saappaisiin, että miten ne käy läpi, koska mä oon niin lähempänä 40 jo, eli mä oon luovuttanut jo kaiken suhteen, vaikka itsekin on tavallaan julkisen kommentoinnin kohteena hirveästi, ja se, niin kuin mä havahduin siihen oikeastaan tuossa selviytyjän aikana, ja myös erikoisjoukkueen aikana, joka oli niin kuin ihan sairas keissi niin kuin itselle, ja tavallaan, niin, että mitä mun reissu kesti erikoisjoukoissa 30 tuntia, mutta mä olin silti itse että mä taputin itteni olalle, että juman kautta se selvisi noinkin kauan, ja siitä, mitä se kommentti, mitä mä sain siitä, se oli taas nimenomaan niin kuin, että ei vittu, mikä velihousu, se joku neitti tai jotain, niin kuin silleen, häh? Niin siinä on vaan just se ero, että sä oot siellä niinku erikoisjoukossa testaajassa ja toinen on siellä puhelimen takaa. Tämä juuri. Niin, tuossa muuten mainittiinkin tuosta erikoisjoukosta myös, että mä haluaisin sitä kysyä, että mikä sai sut hakea niin ylipäätään erikoisjoukkueen tai sitten selviytyi, oliko se joku aasisilta sitten vai? Erikoisjoukkueen mä en hakenut, vaan yhtäkkiä sain sähköpostin, että kiinnostaako tämmöinen superrankka reality. Sitten mä olin silleen, wow, mä en vieläkään tiedä, mistä mut on bongattu, miksi mut on bongattu ja miksi ne ajatteli, että mä olisin hyvä siihen, mutta mä olin innostunut ja osasin kuvitella, että se on erikoisjoukot, koska mä olin kattonut se ykköskauden, on sarjan fani. Ja sitten sanoin, että joo, kiinnostaa, että tommosia chanceja, kun ei vaan saa. Joo. Että sitten se lähti se mankeli pyöriä siitä, tajusin just. Siihen tuli haastattelun perään ja puhuttiin tuottajan kanssa, puhuttiin yhden kanssa näin. Ja sitten yhtäkkiä mä huomasin, että ei vitsi, että mä oon Lohjan bussissa ja nyt se alkaa. Että tavallaan mä vaan päädyin sinne. Ja ehkä niinku sen perusteella sitten myös, kun se reissu aika lyhkäiseksi, sitten joku totesi, että hei, ehkä selviytyjissä. Että ehkä joku näki, että mulla voisi olla joku persoona sinne selviytyjiin, mutta erikoisjoukot oli semmoinen mahis, mitä mä oon sanonut kummastakin, että ne on ihan hirveätä rääkkiä itselle henkisesti ja psyykkisesti, mutta vihaisin itteeni, jos sanoisin ei tuommoiselle mahdollisuudelle. Ja siis onhan se, mä kokeilisin itsekin, että kaikki tommonen, mihin mut kysyttäisiin, niin kyllä mä menisin. Just silleen vaan testaamaan, mitä lähtee. Joku muu on järkännyt niinku sulle tekemistä. Mä ikuisesti muistan, vaikka mä järkkäsin juhannuksena tosi siistit mökkiolympialaiset. Ja sit mä oon sen jälkeen vaan odottanut, että joku muu järkkäisi. Että mä pääsen osallistumaan. Niin ihan vaan senkin takia mä menisin, että pääsee jonkun muu järkkäämään. Aloitin ehkä vaan väärästä päästä. Se oli eka TV-ohjelma, missä mä olin messissä. Silleen niin kuin kunnolla. Onhan niin kuin jossain vierailussa saattanut olla jossain, en nyt muista. Mutta erikoisjoukot on niin kuin ensimmäinen tommonen, ensinnäkin eka reality ja sitten tommonen The-ohjelma. Mä oot, miksi mä tästä aloitin? Ja sitten siitä selviytyi 36 päivää ilman safkaa viidekossa. Mä sanoin, mitä vittu, nyt antakaa mulle jotain kivempaa. Seuraavaksi sohvaperunat. Joo, siis ehdottomasti. Kiinnostaisiko joku tietty ohjelma? Ei kyllä realiteissa, ei kyllä enää. Tai en tiedä. Sitä on nyt ei osaa sanoa, mutta jos joku sitten soittaakin yhtäkkiä ja ehdottaa, että lähdet sä kiipeä jonnekin vuorelle, niin joo, tai tommonen mahdollisuus, niin kai se pitäisi lähteä. Kyllä äijä lähtee nyt kuitenkin. Mutta joo, ehkä palataan vähän tuohon miehisyyteen ja mitä ehkä tuosta puhuttiin, että ollaan mikä on niin 95 syntyneet, että Ysärillä tai vähän sen jälkeen oli just tämä, että piti olla se
niinku, ne kuvat oli sitä macho-juttua. Ja Siis kun pelkästään lelumainokset, niin kuin, niin sulla vaan lensi testoa naamalle, kun sä katsoit lauantai-aamuisen telkkarein, kun eka Action Man vetää kaikkia pataa, sitten tulee Action Force vetää, sitten tulee Lego-kotkin veti kaikkia pataa, kaikki vaan veti kaikkia pataa niissä mainoksissa, niin se on se kuvasto, ja sitten totta kai sitä ajattelin, että tommonen pitää olla, mutta ei ollut, kun elopaino oli 40 kiloa ja aikuiset kutsu luuviuluksi, niin olihan se paha. No, ainakaan ei tarvinnut vetää ketään pataa oikein. Ei onneksi, ei tarvinnut. joo, sitten tosta musta tuntuu myös niinku nuoruudesta se, että jos teki jotain erilaista, mikä ei ollut vaikka tyypillistä niinku pojalle tai miehelle, no siinä vaiheessa pojalle, niin sitten jotenkin se yleisin haukkuma oli, että sä oot niinku homo. Mä en tiedä, mistä se tuli. Joo, mä soitin pianoa ja se oli joillekin kans vähän semmonen niinku, menet sä pimputtaa pianoa, täytyy silleen, että joo, että en mä tiennyt, että tähänkin liittyy joku tommonen just toi homo-aspekti, mutta toki Ysärin on ollut erikoista aikaa myös olla lapsi. Ans ollakaan, jos joku olisi vaikka tanssinut, ja voi olla tanssikin, mutta ei koskaan viittinyt kertoa sitä ääneen. Et se on ollut aika myrkyllinen se just tossa suhteessa, se ympäristö kasvaa silloin. Silloin oli just toi syvä huokaus, että tätäkään niinku ei voi muka tehdä. Joo. Oikeesti. Mä just itekin, kun vedin ne väresi hiukset mustaksi ja kunnon pillifarkut jalkaan, niin kyllä sieltä varmaan muutamat kommentit tuli, mutta sit kun puski läpi vaan, niin kyllä siitä selvisi. Mutta eikö se ole outoa, että niinku, mä jotenkin jopa ymmärrän, tai en ymmärrä, mutta lapsuudessa ja teiniässä toi on niinku ärsyttävä sanoa, mutta normia. Mutta se, että vielä tälleen joillekin aikuisillekin, toi on se, että jos joku aikuinen sanoo, että harrastan tanssia, niin se voi olla toiselle aikuiselle edelleen semmoinen, että hei, oot sä joku hinttari? En. Niin kuin, että miten se liittyy nyt mihinkään? Että tavallaan on aika paljon ihmisiä, jotka elää tuossa samassa mindsetissä vielä tänäkin päivänä, ja se on mun mielestä erikoista. Ja siihen pitäisi niin kuin, jossain kohtaa elämää ehkä havahtua. Joo, mä oon ihan samaa mieltä, ja no varsinkin käy jossain, ei Helsingissä baarissa, niin sit voi tulla ulkonäöstä aika paljon kommentteja. Mä koen, että Helsinki on vähän edistynyt tässä skenessä jollain tapaa, mutta sitten kun käy tuolla Kehä Kolmosen ulkopuolella, niin aika paljon alkaa tulee tuollaista kommenttia ihan niin kuin vanhempienkin ihmisten suusta, niin se on mun mielestä outoa. Mä en tiedä, miten me saataisiin se pois, mutta ajan kanssa varmaan. Niin, ja sitten jotenkin musta tuntuu, että sielläkin sitten, kun sä rupeatkin vaan juttelemaan niille ihmisille, niin yhtäkkiä sä voitkin paiskaa kättä. No, siis tää. Ja sitten ne on maailman ihanimpia ihmisiä, ja sitten joku saattaakin yhtäkkiä taputtaa sun, nythän se hassumpi tyyppi olekaan. I know. Mutta miksi sun lähtökohta muhun oli se, että mä oon joku Pelle Hesalainen dägä, vaan sillä, että sä katot. Ja toi ei tule varmaan ikinä poistumaan. Niin se ennakkoluuloisuus on semmoinen meihin sisään kasvanut juttu. Toki en nyt tässä silleen, olen minäkin varmasti ennakkoluuloinen tietyissä tilanteissa. Sitä ei vaan ehkä itse huomaa olevansa. Välillä jää itselleen kiinni, että miksi mä edes ajattelin jotain tuommoista. Niin, ja mun mielestä sille ennakkoluuloista ei voi ikinä kokonaan päästä irti, niin kuin kaikista, mutta sitten toi, että tunnistaa ne omat ennakkoluulot ja on sillä, että miksi mä ajattelen tälleen, niin se on jo... Eikö se ole hirveä jäädä kiinni itselleen siitä, että on ollut? Niin, mutta mun mielestä se on hyvä, että se ajatus tapahtuu itsellään, koska sehän kertoo siitä, että sä aktiivisesti teet työtä sen eteen, että sä et olisi niin ennakkoluuloinen. Mikähän olisi... Tästä ei ole pitkäkin aika, kun tavallaan just havahtui siihen ja itselleen kiinni siitä, että vau, nyt mä oon muuten sitten niinku just se tyyppi, joka tässä niinku tekee olettamuksia, vaikka se on hirveän inhimillistä, että tavallaan pitää antaa itselleen myös siimaa, mutta jos kaikki vaan ehkä pyrkii parempaan, niin se on mun mielestä hyvä startti. Se on just toi, että sä tiedostaa, että sä oot okei, nyt mä olin tämmönen ennakkoluuloinen ja sit seuraavassa vastaavallisessa tilanteessa oot ehkä vähän fiksumpi sit, mutta sit jos on näitä ihmisiä, jotka niinku on se ennakkoluulo ja sitten se vaan, niinku, se vaan jää, että sitten ei jää harmittelee sitä. Ehkä sitä on myös, tästä tavallaan mä taas lähden ympyrässä siihen miehisyyden suuntaan, että ehkä sitä jää myös, itse jäin kiinni itselleni myös jossain kohtaa siitä, että kun katsoo itseään vaikka telkkarista ja mietti sitä, että miksi mä näytän tolta ja miksi mä kävelen tolleen. Mä oon puhunut tästä niinku ääneen aikaisemminkin, että ei ollut silleen hirveän tyytyväinen siihen omaan itteensä, niin sitten samaan aikaan tuolla on myös aika iso porukka, jotka ei näe, jotka on silleen,
Ei ne he huomaa, että sä kävelet oudosti. Ei he näe sussa mitään outoa. Että sitä on myös samaan aikaan itselle aika kova kriitikko ja tavallaan hyvin ennakkoluuloinen itseään kohtaan. Ja tavallaan myös, mun mielestä se on, mä muista kuka sen sanoo, mutta mun mielestä on myös ihan hirveä ajatella, että miksi pitää itseään jotenkin niin tärkeänä, että ketään kiinnostaa, miltä mä näytän. Ja sitten taas jää itselle siitä kiinni, ja miten täällä pitäisi elää. Että. Niin. Siis toi on klassikko, varsinkin mitä tahansa itsekin tekee musaa ja muuta, niin sitten arvostelee, että omaa musaa niin paljon, sitten miettii, että niinku mitä muut siitä ajattelee, että onko mä niin oikeasti tärkeä, että niinku mun edes pitäisi ajatella, että mitä muut tästä mun musiikista ajattelee, että eikö mä vois vaan tehdä tätä. Niin. On vaikea laji. Sitten meiltä oli kysytty, niinku, että mikä on miehen määritelmä edes? Jaa, mistä kulmasta sitten lähestyy? Niin. Siis mä mietin ja mun piti niinku rehellisesti ihan niinku, mä vaan niinku googletin miehisyys, että niinku inspiraatio, että mikä se nyt on. Ja ehkä tulin vähän siihen tulokseen, että sillä ei ole nyt semmoista tiettyä, parempi vaan, että sillä ei ole mitään tiettyä muottia niinku miehisyydelle. Mulla tulee vaan mieleen niinku semmoinen, että sä oot tavallaan jossain määrin niinku itsevarmuuteen liitän sen, sitten ehkä johonkin, että sä huolehdit asioista, mutta en mä niinku osannut oikein pukea sitä sanoiksi ehkä. Toi on hirveän vaikea just määritellä, kun aika moni asia voi olla mun mielestä, niin kuin, että mä oon sanonut varmaan, en tiedä käytäks mä semmoista termiä, että onpa miehistä, mutta sitten mä oon saattanut ajatella, mutta se skaala on ihan järjettömän laaja, mitä mä saatan pitää, niin kuin silleen, että niin kuin todella miehisenä. Niin. Että se saattaa olla TTK:ssa joku niistä tanssijoista silleen, että vau, vittu, oispa tommonen, mutta samaan aikaan mä saatan katsoa jotain ihan muuta. Mä saatan katsoa niinku UFC:tä ja miettiä, että perhana, että on niinku, että se on niin laaja se skaala, mitä itse pitää. Joku niinku video, missä joku vanha paatse soittaa pianoa jossain Lontoon juna-asemalla. Mä sanon, vitsi, oispa tommonen mies. Että se vaihtelee ihan hirveästi, mitä asiaa mä pidän niinku just sillä hetkellä jotenkin miehisenä. Vaikka ei noikaan liity tavallaan miehisyyteen ehkä, mutta just sillä hetkellä mä koen, että. Niin, onko se edes niinku semmoinen, voiko sitä määritellä mitenkään? Mulkin just ekana tulee vaan mieleen semmoisia aspekteja, että se on semmoinen niinku tuki ja turva ehkä jollekin, ja semmoinen helposti lähestyttävä ihminen, just keneen voi tukeutua. Se on ehkä vähän semmoisen isällinenkin niinku aihe tulee mieleen miehisyydestä, mutta voiko siihen muuta tarttua mitenkään? Se on niin vaihteleva. Kaikki on miehiä omalla tavallaan. Niin, monta tapaa olla mies on kuin on miestäkin. Että. No just niin. Näin. Tuollainen taas lukee itse asiassa jossain semmoisessa artikkelissa, mitä mä tänään luisin. Oho. Hyvin Onko mä kännissä kirjoitellut jotain? Se voi olla. Niin, jumalauta, mun piti lopettaa ne hommat. Ei hitto. Sitten on semmoinen ajatus, että minkälaisena miehenä näette oman isän? Tää on pelkällä hyvä sanottu, mutta mä näen mun faijan tosi tavallisena miehenä. Ja se on niinku kaikella hyvällä. Faija on ehkä tavallisin mies, ketä mä tiedän, ja se on ihan perhana hyvä juttu. Se on niinku, ja vielä silleen, että just Ysärin lapsuus ja näin, ja sitten niinku mun porukat on eronnut ehkä joskus, 95, mutta se ei niinku vaikuttanut mun elämään mitenkään se ero, joka on ollut vanhemmalla jäljellä. Jotenkin ihan outo niinku ymmärtää. Mä muistan, että mä oon jossain kohtaa ruvennut tajumaan, että kun rupesi muiden kavereitten porukat eroamaan, ja mä näin, miten hirveitä erot voi olla niille lapsille, että mä olin silleen, voiko se olla tommostakin? Että niinku, silloin mä jotenkin tajusin, että okei, mulla on ollut aika helvetin hyvä faija tässä aina, ja sitten niinku, mä en tiedä niinku, mitään tavallisempaa kuin mun faija, ja oispa semmonen sitten joskus, kun on eläkkeellä. Mä haluan niinku, muutenkin, mä haluan niinku tavallisuutta, mä pidän tavallisuutta jotenkin hyveenä. Pidät sä tavallisuutta myös silleen niinku ennakoitavuutta siinä samalla, että sillä sä tiedät, mitä tapahtuu. Ehkä se on turvallista. Ehkä turvallisuus, se indikoi mulle sitä. Ja se varmaan just sitä, että mä tiedän. Kun tavallisuuskin on aika suhteellinen. Niin on, ja tosi subjektiivinen kokemus, mikä kellekin on tavallista, mutta faija on mun mittarilla niin kuin just tavallinen ja sitä kautta hirveän safe ollut aina. Siistiä. Mites sul? Mulla on niinku
5-6 syntynyt faija, eli se on niinku, täyttääkö se nyt sitten, no lähentelee niinku 70 kuitenkin, ja mulle ehkä nuoruudessa jossain määrin aika perusfaija kanssa siinä, että tosi niinku työnarkomaani, sitten ei hirveästi puhunut tämmöisistä tunneasioista ehkä, ja sitten antoi kyllä kuulla sit, jos olet tehnyt jotain väärin, että niinku kuri oli, ja niinku sillain sain kuitenkin aika lailla niinku ns. Kaiken, mitä halusin niinku pienen, en puhu niinku mistään kaikesta luksuurista ihan tämmöistä, mutta semmoiset perusasiat, mitä halusi pienenä, että nekin kuitenkin niinku annettiin mulle ja pidettiin huolta musta, niin mun mielestä semmoisen iskän mä näin kyllä, että se miehenä oli se ehkä, että sitten rupesi tulemaan sitä kaljamahaa, että se oli semmoinen miehisyyspuoli ja sitten tietysti semmoinen, että seuraa niinku futista ja lätkää, semmoinen jotenkin perusmiehisyys välittyi siitä, että sillä tavalla kans varmaan aika perusnormaali mies. Kuulostaa hyvin tutuilta piirteiltä. Mites Samulla? No mun faija on kans, se on tosi hyvä sydäminen, semmoinen oikeudenmukainen ihminen ja sit se on tosi kova grindaaja. Niin kuin sanotaan näin, että mun porukat halusi tehdä yhden lapsen, sitten ne sai 2 silleen tsäkällä. Ja sitten vuosi sen jälkeen tuli meitsi taas tsäkällä. Ja yhtäkkiä oli 3. Niin faija joutui painaa Helsingin Energialla aika paljon ylitöitä ja muuta. Et kyllä mä muistan, että se on ollut jouluna siellä valvomossa töissä voimalaitoksella, kun olisi varmaan ollut aika kiva olla siellä kotona joulukuusen ääressä. Myöhemmin tuli sitten vielä 4, mutta se oli ihan tarkoituksella silleen, että ei ollut tsäkä. Tai on sekaan aina vähän hyvää tsäkääkin. Mutta sitten se on myös koko elämänsä ajan niinku kouluttautunut senkin aikaa, kun on ollut meitä lapsia. Et eka se on käynyt just amiksen vaan, olikohan diesel-asentaja, minkä se on opiskellut siellä amiksessa. Sitten mennyt sinne Helsingin Energialle ja jotenkin päässyt siellä kouluttautumaan insinööriksi, diplomi-insinööriksi. Sitten jossain vaiheessa vähän jotain MBA-koulutusta ja sitten tuotantotalouden maisterinkin veti vielä tossa. Se on niinku aika ahkera. Joo, koska jos miettii, että mitä tuommoiset tutkinnot vaatii, niin tämä kaveri painoi niitä perhe-elämän ja työn ohessa. Niin kyllä mä respektaan Mutta sitten on myös tosi paljon näitä tavallisia faija-aspekteja. Ei meilläkään ole silleen niin paljon tunteista puhuttu. Mutta mä oon huomannut sen, että nyt niinku, kun mä oon ollut aikuinen, niin mun faija on kyllä puhunut näistä enemmän ja yrittänyt. Niin ehkä jotenkin se on ehkä tajunnut, että haluaa itsekin puhua niistä. Noi hommat muuttuu hitaasti, jos miettii vielä, niin kuin, että nyt puhutaan meidän lapsuudesta, mutta millainen lapsuus vaikka meidän faijoilla on ollut. Et munkin faija, onko se 5-7, 5-8, jotain tämmöistä syntynyt, niin siis nehän on elänyt niin erilaisessa maailmassa, ja miten niiden faijat, ne ei ole kyllä, voin sanoa, että mun faija ei ole tunteesta puhunut, eikä niinku, hyvä, jos on mitään puhunut, vanha skappari, niin tavallaan ei voi myöskään olettaa, että sitten taas joku omakin faija olisi joku tunteiden tulkki ollut aina. Eihän sillä ollut hajukaan, että se on myös mahdollista puhua semmoisista asioista. Et nyt meidän sukupolvi on varmaan se, joka ymmärtää, että näistä olisi hyvä puhua, ja mä en ole hyvä siinä itsekään. Mä oon aika huono puhua mistään tunteesta ja tämmöisistä, mutta mä kumminkin jo tiedostan sen, että okei, ja jos mä joskus tuun oman skidin saamaan, niin kyllä mä tiedän jo tavallaan, että okei, on helkkarin hyvä ja nyt mä pakotan itteni puhumaan, niin ehkä se on sitten niinku jo vähän semmoinen valmiimpi paketti. Todellakin. Ja siis mä muistan joskus, mä sanoin mun faijalle jotain, että meillä oli joku riita, mä olin ehkä 15, mä sanoin, että sä oot ihan paska faija. Ja sitten sanoin, että mun faija kuoli, kun faija oli 9, niin se oli silleen, että no et mulla ei ole niinku ollut oikeastaan ketään näyttämässä, että miten tää tehdään, että en mä tiedä, että mä itsekin opettelen tässä. Sitten mä olin vaan, niin säkin oot faija ekaa kertaa. Aika diippi. Joo, siinä vaiheessa mun loksahti jotain, mä sanoin, että okei, että ehkä mun pitää antaa tälle kaverille vähän armoa. Joo, ja sitten niin kuin mäkin oon kuullut Ukista kaiken näköisiä juttuja, että se on just rauhanturvaajatyyppi ja just skappari ja näin, niin mä niin kuin nostan faijalle tosi paljon hattua, että miten se onkin ollut noin tavallinen, että koska että se on niin kuin ottanut ihan huikean monta askelta tavallaan taas siitä, mitä niin kuin sen faija on taas ollut varmaan sitä kohtaa, että ei kyllä voi valittaa. Jep.
Mitäs sitten, onko teidän mielestä, millaisissa tilanteissa on ok itkeä? No mä en oikein keksi tilannetta, missä ei ois, mutta en mä kyllä hirveästi itke. Mutta se ei ole semmoista tietosta, että en nyt itke tässä. Mä oon huomannut, että jos mä itken, niin se on yleensä se hetki, kun mä katson vaikka jotain tosi, niin kuin jotain keikkaa tai jotain tämmöistä, vaikka niin kuin, että pitäisi mennä nukkumaan, sit mä eksyn tubeen, mä laitan jonkun keikan, ja sitten se saattaa herättää semmoisia, että mutta niin kuin, ei ole tullut hirveästi semmoisia tilanteita, että olisi muuten niin kuin itkettänyt. Mullekin tuli keikasta mieleen just, mä täytin yli 20, oli Frank Oceanin keikka tuossa Flow-festareilla, niin siellä se oli semmoinen artiskeli, että mä olin kuunnellut pitkään, olin halunnut nähdä, ja synttärit ja kavereet ympäri. Siinä mä kyllä kans vähän itkin silloin. Siis Tuska Festival 2-3 kesää sitten. Ukrainan sota oli alkanut just niin kuin sinä vuonna, ja Tuskassa esiintyi semmoinen bändi kuin Ginger, ja se on ukrainalainen bändi. Ja siis se teltta oli, upea bändi siis kaikkinensa, ja siis se teltta oli niin täynnä, että sinne ei mahtunut kukaan enää sisään. Ja se on niin kuin meikälle aika tärkeä bändi, vielä mä olin löytänyt sen just, ja siis se Tatjana, joka laulaa siinä, niin siis se on niin kuin, itse asiassa se on jopa niin kuin netti-ilmiö niiden yksi live-pätkä, koska kukaan ei usko, että se örisee itse siinä pätkässä. Anyway, long story short. Sitten niin kuin mä olin tosi liikuttunut siitä, että ei vitsi, ne sai erikoisluvalla kiertää siis maailmaa ja Eurooppaa, koska ne on niin kuin Ukrainan ambassadoreita tavallaan sanansaattajia. Sitten siellä keikalla jotkut tyypit, ne oli ostanut keltaista ja sinistä sähköteippiä, ja ne teipit rupesi kiertää siellä yleisössä, ja jengi veti Ukrainan värit niin kuin ranteisiin. Niin mä olin siitä silleen, okei, siinä oli ollut pari päivää juhlintaa taustalla ja kaikkea, mutta se teki muuhun niin kuin todella kovan vaikutukset. Se supportti tavallaan, mitä tästä annetaan, että silleen, vittu, mä oon tuskassa, miksi mä itken täällä? Että siinä joutuu tarkastella itseään, mutta se on todella hämmentävät hetket, mitkä saattaa laukasta sitten silmät märäksi. Ja heavy äijä ja metallikuuntelijoita pidetään muutenkin tosi ystävällisinä ja sympiksin ihmisinä. Kyllä se on myös semmoinen ympäristö, missä uskaltaa päästää tunteetkin. Joo, ja siellä jengi nimenomaan päästeleekin sitten kaiken näköistä, koska siihen musaan liittyy hirveästi tunnetta ja älyttömiä tarinoita just. Noin. Ja hyviä älyttömiä konteksteja sitten. Että. Niin jo. Mitäs Retu, milloin äijä on viimeksi itkenyt? Tai tuleeko mieleen tommosia hyviä tai huonoja itkuja? No mä oon pitänyt itteeni tosi herkkän niin kuin ihan pienestä pitää, että konflikteista helposti tuli niin kuin paha mieli ja niin kuin alkoi itkettää. Niin mullakaan ei ole sillain tilanteet, missä ei saisi itkeä tai että mä en ole sillain hävennyt sitä oikeastaan mitenkään. Et mulla on myös niinku paljon tommosia hienoja hetkiä liittyen urheiluun ja just keikkakokemuksia myös tommosia, että oikeasti sulla alkaa niinku silmät kostuu ja saattaa tulla, joku laulaa tosi kauniisti tai vastaavaa, niin saattaa tulla niinku siinä pelkkä niinku tippalinssi ja valuu kyynel. Mutta kyllä se sit jos niinku tuntuu siltä, että itkettää, niin sit mun mielestä silloin pitää itkeä. Se on mun mielestä se... Älä piippuu. Niin, se ongelma siinä, että miksi joku ei saisi itkeä ja miksi niinku vaikka itkeminen miehillä olisi jotenkin nolompaa tai oudompaa kuin naisilla. Toikin ajatusmaailma on vielä jäänyt. Mä oon elänyt semmoisen lapsuuden ja teiniän, missä siis ei tullut kuuloonkaan. Että se on niinku pahinta, mitä voi tapahtua itkeä jonkun nähden. Niin mä luulen, että se on myös jäänyt aika monelle sisäänrakennetuksi. Niin kuin on mulla paljon kavereita, jolle ei tulisi varmaan mieleenkään itkeä jonkun nähden. Kyllä sitä voi kotona yksin tehdä pimeässä huoneessa, mutta se on hirveän surullista, että se on jäänyt semmoiseksi tabuksi jopa niin monelle ihmiselle. Toki mä luulen, että toikin muuttuu tällä hetkellä, koska me eletään jo vähän semmoisessa normaalimmassa maailmassa. Joo, mikä nyt tulee itselle mieleen vaikka mainoksia, on tämä Nessun mainos mun mielestä, missä on niinku mies, joka itkee ja se on niinku Nessu on sitten niitä itkuja varten, että sitäkin on onneksi ruvettu normalisoimaan. Don't get me started, vittu jouluaikana. Mikä tää on tää, ei Tokmanni, mutta joku Jula, ei. Joku tämmönen rihkamakauppa. Joo. Ja niillä oli semmoinen mainos, missä oli joku vähävarainen perhe, mutta niillä oli just varaa ostaa sieltä ne joulukoristet. Vitsi, se oli paha. Se oli todella paha. Yksinäiset vanhukset mainoksissa tai tommoset, niin ei pysty. Joo, sitten oli kanssa joku DNA-mainos joskus, missä oli se ehkä yksinhuoltaja faija,
ja sitten sen poika, ja sitten poika ei oikein kiinnostellut mikään. Olisiko Elisan mainos? Olisiko ollut Elisa? Joku tämmöinen operaattori tekstaili silleen ja näin, mutta ei oikein saanut kontaktia. Sitten se poika oli ehkä saanut jossain bileissä turpaa. Joo. Sitten faija tuli hakea. Oli se nerokkuutta se mainos. Oli itsellä. Se oli hieno mainos. Ja mua ehkä harmittaa jopa, että miksi ei itketä enempää, koska itkeminen tuntuu aika hyvältä. Silleen, koska isot tunteet tuntuu hyvältä. Mun mielestä oli ne huonoja tai hyviä, niin loppupeleissä tuntuu aika hyvältä tuntee isoja tunteet. Niin hitto, jotenkin musta tuntuu, että kyllä niitä on koko elämän ajan vähän niinku surkastettu, koittanut niinku kaikki tunteet vähän puristaa pienemmiksi aina. Siis mua pelottaa, että milloin mulla räjähtää. Sitten kun räjähtää nimittäin, niin tulee, koska mä en muista milloin mä olisin niinku oikeasti itkenyt viimeksi. Mä oon padonnut varmaan kaiken tonne jonnekin, ja sitten kun se niinku ketsuppipullo aukeaa, niin toivottavasti mä oon yksin kotona pimeässä. Mä toivon, että se on radiolähetys tai jossain seuraavassa TV-ohjelmassa. Kaikki kuvaa tällä 500 000 ihmistä katsoo. Mutta sä teet sit hyvää työtä, kato. Totta, en muista oon mä herkistynyt kyllä radiossa, mutta en tiedä, en ole vielä itkenyt, mutta sinä päivänä, kun nuo hommat lopettaa ja joutuu sanoa sen ääneen, niin siinä kohtaa varmasti kyllä. Ne on legendaarisia hetkiä, kun joku lopettaa radiossa, koska kun yrität puhua ja ei siitä tule enää yhtään mitään. Jep. Sitten miehisyyteen liittyen, että sä ehkä Mika sanoit jo siinä vähän, mutta et koetteko te paineet siihen miehisyyteen liittyen? Musta tuntuu, että mä koitan ainakin olla niin, että en kokisi, mutta sitten välillä mä saatan tuntea sillä, että mua vähän katsotaan tai joku suhtautuu muun vähän silleen, vähän vähättelevästi. Et kun ei ole semmoinen, kun mä puhuin Gogin kanssa ja tuon Heikki Rannan kanssa puhuttiin Gogin kantapaarista, että meistä ei kukaan niinku alfa. Mä en ole ikinä ollut mikään alfa missään porukassa, ja en ole yrittänytkään olla, koska mä en koe olevani omimmillani semmoisessa roolissa. Mutta niin mä oon ehkä vähän kärsinyt siitä, että sitten kun mä en oo semmoinen tyyppi, niin sit mua saatetaan vähän niin kuin välillä katsoa vähän sillä, jaa toi nyt on tommonen. Niin ehkä sitten on vähän tahattomasti kokenut jotain semmoista pikkupainetta joskus. Mutta onneksi niin kuin, mitä vanhemmaksi tulee, sitä vähemmän kiinnostaa mikään. Se on se ihanuus siinä, että vanhenee. Hyvä esimerkki, uimahallien pukkarit. Kiinnostaako niitä pappoja mikään siellä, kun ne kivekset heiluen siellä pyörii ja venyttelee? Ei kiinnosta, exactly. Just näin. Joo, siis kyllä jonkinnäköisiä paineita on kokea, että nuorempana on ainakin niinku pyrkinyt sit ehkä näyttämään isommalta tai ole enemmän kuin mitä onkaan ollut. Mä muistan just, mä opiskelen nyt taas ekaa vuotta, mä oon kasvatustieteiden opiskelija, mä oon aikaisemmin ollut kauppiksessa. Mä muistan kauppiksessa ryhmätöissä, koitti helposti ottaa jotain semmoista johtajan roolia ja vähän jakaa niitä juttuja. Tuntui silleen, että se koko työ oli vähän omilla harteilla, että piti sitä jaotella muille. Nyt täällä kasvatustieteet, me tehdään niinku, mä oon osa ryhmää, mä teen sitä niinku ryhmässä sitä työtä. Ja on hiton nätti, on hitosti helpompaa, kun se ei ole mikään mun oma sooloiluprojekti, mikä pitää vaan saada maaliin nopeasti ja semi hyvin. Vaan nyt oikeasti voi nauttia siitä ryhmästä ja ei tarvi olla mikään alfa. Eikö se ole hirveän ihanaa, kun ei tarvi olla? On. Mutta sitten mä luulen, että jotkut on myös vähän luontaisesti tosi hyviä semmosia, jotka ottaa sen homma halteriin ja tekee sen silleen, että se ei ole mikään issue. Mulla on monia eri kaveriporukoita, ja ne kaveriporukoiden siellä on ihmisten välillä dynamiikkoja, mutta sitten on tietyissä porukoissa on se tietty tyyppi, joka on vähän niin kuin sen porukan pää, ja se on hirveän luontaista, että se tietty tyyppi on se pää, mutta se ei ole tavallaan negatiivisessa mielessä. Mutta se herättää minusta semmoista pientä ihailua, että vau, että toi on semmoinen auktoriteetti ilman, että hänen tarvii tehdä itsestään sitä auktoriteettia. Sitten niinku tavallaan se homma toimii sen ihmisen kautta siinä. Joo, se on ehkä välillä just toi, että kun joillekin tulee se luontaisesti ja sitten jollakin, jolla ei tule sitä luontaisesti koittaa olla tosi semmoinen auktoriteetti, niin se on jotenkin hirveä. Mä myönnän, että mä oon joskus varmaan itsekin koittanut, niin syyllistynyt semmoiseen tilanteeseen, mutta vaikka ehkä Intissä jopa, että oli niinku, Intin lopussa ylennettiin 6 kuukauden mies korpraaliksi, että jee, nakkiauraa, tosi hieno juttu. Ja siinä ehkä tuli hetkeksi semmoinen, että okei, me nyt on jotenkin vähän parempi, mutta sitten huomasi, että okei, että ei tää niinku johan mulla mihinkään, että ei tästä ole niinku mitään hyötyä ja tälleen, että
Ei, sekin oli vaan pelkkä nakkiaurasta loppujen lopuksi. Ja siis toi Inti itse asiassa oli läppä, kun mä just ajattelinkin nyt, että silloin oli vähän pakko ottaa sitä, kun oli päätynyt sinne rukkiin ja NS suureksi johtajaksi. Sitten oli vähän, yhtäkkiä oli semmoinen rooli, että nyt pitää olla joku johtaja. En mä tiedä, että onko mikään johtaja. Mutta onneksi mä olin rukkisantsarinen. Siellä oli aika lepposta, kun ne kaikki, ketä sinne tuli, niin oli vähän niin kuin jo laitettu siihen muottiin, ei niitä tarvinnut kuin vähän valvoa. Mutta mä luulen, että mä en olisi ehkä ollut niin hyvä ihan niiden alokkaiden kanssa, kun en mä ole semmoinen käskyttäjä ja pilkun viilaaja. Ja... Se olisi hirveän mielenkiintoista ihan jokaisella käydä testaamassa, miten niiden alokkaiden kanssa pärjäisi, koska mä haluaisin siis ihan sikana tietää, että miten mä vaikka pärjäisin tuommoisessa tilanteessa. Mulla ei ole ikinä ollut missään duunissa tai missään, mulla ei ollut vaikka alaisia. Mulla ei ole mitään hajua, millaista on johtaa. Mä johdan itseäni kyllä tosi hyvin ja tavallaan mä tiedän, että jos on porukalla päämäärät, niin mä tiedän, mitä mun pitää tehdä, jotta siihen päämäärään päästään, mutta se, että mun pitäisi olla vastuussa niistä ihmisistä, niin olisi sairaan mielenkiintoista testaa. Niinpä, ja sitten varsinkin tuommoinen ympäristö, missä kaikki välttämättä ei ole niin motivoituneita siihen, että miten sä motivoit ja miten sä saat ne tekemään ne asiat. Mulla menisi hermoa. Mä tunnistan itteni välittömästi, kun sä sanoit, että mä näen jo silleen, että mä otan silmätikuksi sieltä jonkun ja mä en kestä yhtään. Se sama, nyt on tullut vastaan TikTokissa tämmöisiä, oliko Hakasen Aleksi teki, että kun me oltiin lapsina koulussa versus kun nykypäivän lapset on koulussa, ja kun on kuullut kauhutarinoita, että mitä se on se opettaminen tänä päivänä, niin mulla ei kyllä mitään pedagogisia taitoja, jos mä provosoituisin aivan välittömästi, jos joku olisi siellä keskisormet pystyisi, ei kiinnosta, koska mä oon käynyt semmoisen kunnon militantti ala-asteen vielä, missä Pirkko laittoi oikeasti porukan ruotuun, ja me opittiin kyllä, ja jengi osasi käyttäytyä, että mä mun heikkous on siis provosoituminen, että mä jos joku tökkii pari kertaa oikeaan kohtaan, niin loppuu tää hyvän jätkän rooli nopeasti. Joo, siis sitähän opiskelee just luokanopettajaksi, ja mulla on kokemusta sijaisuudessa. Mä tein paljon sijaisuuksia 1 vuoden ajan, ja missä mä opin sen, että niinku luokkia on tosi erilaisia. On niitä, missä on niitä provosoijia, ja sitten on semmosia tosi kivoja luokkia, missä on kiva opettaa ja tulee hyvin toimeen. Mä luulen, että se pitää vaan rakentaa se suhde tosi hyväksi ne oppilaiden kanssa. Teidän pitää kehittää semmoinen ihan spesiaali. Sä et voi olla vain joku random aikuinen, joka käskee niitä, tekee asioita, vaan te yhdessä opettelette, tutkitte asioita, teette siitä semmoista kivaa projektia, niin sit se voi onnistua ja sit se voi olla kivaa kaikille. Huomaa, että jätkä käy kouluun, koska sulla on vähän eri lähestymistapa kuin täällä mietit. Niin, no ja sitten me ollaan itse asiassa puhuttu opiskelijoiden kanssa siitä, että ei ole hirveästi, itse asiassa yliopistossa ei taida olla yhtäkään kurssia semmoista, mikä suoraan näyttää sulle, että miten sun pitää toimia vaikka hankalien oppilaiden kanssa tai miten suoraan motivoidaan oppilaita tai tuommoista. Että siihen ei suoraan kurssia. Meillä opiskellaan niinku jokaista ainetta, miten niitä opetetaan, mutta ei ole ihan semmoista niinku ihmiskanssakäymisopintoja. Ja mun mielestä pitäisi ehkä olla. Tuommoisia pitäisi olla ihan joka työpaikallakin. Tekisi ihan sairaan hyvää. Jep. Joo, mulla ehkä tuohon miesyyteen ainakin nuorempana liittyneet paineet just se, että pitäisi olla skrode ja lihaksikas. Tänä päivän tosi paljon vähemmän. Onks vielä painetta? En mä tiedä. Ehkä jossain tilanteessa, jos mä sanotaan nyt vaikka, että pukkarissa olisi niin kuin mun vieressä 4 jätkää, jotka kaikki on semmoisia ihan pumpattua, niin sitten siinä vähän tulee sellainen, että okei, no pitäisikö munkin olla vähän skrodempi, mutta ei muuten mitään semmoisia pahempia paineita. Et ehkä sitten jossain vaiheessa oli niitä, että niinku, no sanotaan nyt tälleen karkista tänne makkariin liittyen, että sun pitää olla niinku se kone. Et se on niinku se niinku yksi ongelma, mikä on ollut miehisyyteen liittyen, mutta siitäkin mä oon päässyt eroon. Joo, ja mekin sanottiin se jossain jaksossa, että voi kun olisi silloin nuorena, kun koki eniten kaikkia paineita, voi kun olisi tajunnut, että miten nyt asiat on. Että miten paljon sä pääset kaikista niistä paineista eroon ja yhtäkkiä ei niillä ole millään mitään väliä. Miten pienistä asioista on tehnyt ihan hirveitä mörköjä itselleen. Jep. Voi Jeesus, kun olisi. Mutta se on kuulunut varmaan siihen prosessiin, mitä pitää käydä sitten, että kasvaa edes jollain tavalla yhteiskuntakelpoiseksi ihmiseksi, niin pitää käydä nuo kaikki kriisit läpi. Onko sulla mitään yhtä semmoista painetta, joka on ollut ylitse muiden? Mikähän olisi? Musta tuntuu, että
ollut aina niin kova höpöttämään, niin sitten tavallaan sillä puhumisella on pystynyt ehkä jopa epätietoisesti peittämään hyvin paljon kaikkea semmoista epävarmuutta. Mutta onhan mä ollut siis pahin itsetunto, ja mikä niinku söi mua, niinku, siis akne lukiossa. Mulla oli 3 vuotta putkea huppu päässä, semmoinen takkutukka, joka peitti vielä niinku loputkin. Ja siis, että mä sain tyyli erikoisluvan pitää huppua päässä, kun ne maikat ei jaksanut sanoa enää. Mutta se on niinku, että silloin musta ei tuntunut siltä, että musta olisi niinku rahtustakaan miestä, koska se söi niin pahasti, niinku, vaikka kukaan ei aukonut mulle päätä siitä koskaan, ei kukaan tullut osoittaa mun naamaa. Meillä oli päinvastoin maailman paras porukka siinä meidän niin pienessä lukiossa Masalassa, joka oli Suomen 3. paskin lukio silloin. Shoutout silti Masala. Mutta se oli vaan itselle niin hirveä mörkö, että se kyllä aiheutti myös sen, että vaikka joku Mimmi olisikin ollut kiinnostunut, niin ei musta ollut siihen. Niin kuin siis mä olin aivan, ei mitään itsetuntoa niin kuin yrittääkään, vaikka niin kuin joku sanoi suoraan, että sä oot ihan mahtava tyyppi ja että mä oon susta kiinnostunut. Tuntuu vaan, kuristuu siihen tilanteeseen, koska ei ollut mitään semmoista uskoa itseensä silloin. Alkoiko se itsetunto paranee ennen kuin se akne lähti jossain niin kuin ajan kanssa vai vaatiko se sen, että akne sai hoidettua? Se varmaan, mä söin sitten röakku tämän lääkityksen, niin kuin aika moni muukin. Siihen maailman aikaan se oli vielä vähän outo juttu, en mä ollut tiennytkään semmosesta, eikä ollut kukaan muukaan. Se oli aika raffi mun kropalle se homma, mutta sitten tavallaan se täysikäisyys rupesi lähestyä samalla, kun sit se akne rupesi parantua, niin sitten sitä vähän niin kuin pääsi sieltä kuopasta kyllä niin kuin ylös. Mutta joo, se on kyllä, se on rankkaa aikaa ollut se lukioaika. Niin kuin. Ja sitten ihan uskomatonta, että siitä niin kuin, en mä vieläkään koe, että mulla on hirveän hyvä itsetunto silleen, niin kuin, että aika paljon mä vedän itsestäni vitsiä, se on hyvä defenssi. Mä vedän muilta aseet pois sillä, mutta nyt sen tiedostaa ja osaa jo vähän nauraakin. Mitäkään, mulla tuli blackout, oliko sulla jotain? Mulla ehkä vähän seuraavaa pientä aihetta tuohon miehisyyteen liittyen, että onko teillä niinku, ajatus siitä, että rahalla tai omaisuudella olisi joku merkitys siihen miehisyyteen? Kyllä mä sanoisin, että niinku, kyllä mä jotenkin liitän sen siihen, vaikka nyt itse kun opiskelee taas kohta täyttää 30 ja sit ei ole kertynyt mitään varallisuutta tässä mennessä vielä elämään, niin kyllä mä otan sen silleen, että en mä ole mikään aikuinen mies silleen jollain tasolla vielä, niin kyllä mulla tulee tommonen kuva itsestäni, että kyllä se miehisyys vaatisi sen, että on talous kunnossa ja on vähän ehkä omistusasuntoa tossa. Ja mä luulen, että jos olisi vaikka lapsi, niin mä luulen, että mulla olisi paljon vahvempi tommonen vaikka varallisuuteen liittyvä semmoinen stressi, että tavallaan, koska sit mulla olisi varmaan hyvin vahva se, että minun täytyy pitää tämä ihminen elossa niin kuin pitäisikin. Että tavallaan, että nyt tällä hetkellä, kun ei ole vaikka omia lapsia, ja sitten on pari merkkipaalua, just vaikka, että on ostanut vaikka sen asunnon ja näin, niin, mutta ennen kuin oli ostanut, niin mä ehkä koin jopa, koska kaikki muut ympärillä oli tavallaan tehnyt tommosia steppejä. Mä koen ehkä enemmän, mä en tiedä liittyykö se miehisyyteen, vaan enemmänkin semmoiseen ympäristön aiheuttamaan stressiä, että on tietynlaisia merkkipaaluja elämässä, mistä tuleekin yhtäkkiä vähän semmoisia, että miksi minulla ei ole kuin muilla on, vaikka se on mitään merkitystä, vaikka sulla ei vielä ole. Kyllä niitä asioita kerkee elämän aikana duunata, ellei jää heti tuossa nyt autoille, kun lähtee. Mutta sitäkään ei voi tietää, eikä se vituta enää sen jälkeen jo. Niin, nimenomaan. Mutta tavallaan se, että ehkä enemmän ympäristö aiheuttaa sen, että mä en ehkä ajattele sitä niinkään sen miehisyyden kautta, mutta sitten mä uskon, ja on mulla frendejä, joilla on vaikka skide, niin puhunut siitä, että tulee, että ekan kerran kun näkee se oman lapsen, nyt tuli semmoinen ihan älytön semmoinen vietti, että tässä on minun heimo, minun tulee pitää nämä ihmiset elossa. Mutta sitä ei voi itse vielä ehkä ymmärtää niin kuin tolta, kun ei ole vaikka niitä omia lapsia. Joo, kyllä. Mäkin niin kuin näen vähän, tuossa mitä Samukin sanoi sen, että jotenkin varallisuus on jossain määrin niin kuin miehistä. Et ehkä se liittyy siihen taloudelliseen niin kuin vakauteen just, että me ollaan vähän samassa tilanteessa mukaan. Mä oon niin kuin nyt valmistumassa kauppatieteiden maisteriksi niin kuin tässä keväällä, mutta mä oon niin kuin tehnyt gradua viimeisen puoli vuotta about, ja en ollut töissä, niin sitten niin huomaa sillä, että rahat alkaa niin kuin olemaan
lopussa niin sanotusti ja just ei ole mitään pesämunia ja sitten on tällainen suht tuore parisuhde, että niinku alle vuosi ollaan seurusteltu ja jotenkin tuntuu sillä, että kuitenkin haluaa tehdä niitä asioita ja nyt niinku on kuitenkin hänenkin kanssa puhunut, mun tyttöystävän kanssa puhunut avoimesti siitä, niinku, että okei, nyt mulla alkaa niinku oikeasti olla rahat aika lopussa, että niinku, et hänkin sitten ymmärtää, että ei voida tehdä niinku asioita ihan samalla tavalla kuin niinku juuri rakastuneet, mutta kyllä sitä niinku jotenkin pitää sitä rahaa ehkä jollain tasalla. Kyllä mä hiffaan ton, ja se voi olla ihan helkkari iso kynnys myöntää ääneen jollekin, että hei, tässä nyt on aika tiukkaa. Ja just niin kuin sanoit, että ei pysty tavallaan toteuttamaan niitä kaikkia asioita, mitä vaikka niin kuin haluaisi antaa, mitä itsekin haluaisi tehdä se ihmisen kanssa, niin toi niin kuin joku voisi sanoa, että jopa kolaus omalle miehisyydelle, että toi, niin kuin, ymmärrän täysin ja been there, done that, mutta se on kyllä ehkä miehekkäintä sanoa se ääneen ja myöntää se, että hei, mulla on nyt tämmöinen tilanne ja sille ei nyt voi yhtään mitään, että kaikki on väliaikaista. Joo, mä pidän itteni optimistisen, että, sen, niin että tämä nyt on väliaikaista ja että kohta tilanne paranee ja sitten sillä ei ehkä huku semmoisen surkeuteen kuitenkaan, että no loppujen lopuksi joku voi sanoa, että raha on semmoista, sitä saa aina seinästä, että kyllä sitä aina jostain tulee niin kuin tälleen, jos sä vaan niin kuin teet asioita sen eteen. Mutta myös musta tuntuu, että nykypäivänä, onko se vaan mun TikTok-fyppi vai mikä, mutta sitä vaan tungetaan naamalle, että kaikkea pitää olla. Kaikkea pitäisi olla ja jengi myös palvoo tällä hetkellä sitä semmoista kulttuuria, että tehdään perkeleesti pätäkkää, sijoitellaan fyrkat ja tehdään vähän lisää fyrkkaa ja on ne hienot autot ja kaikki näin. Ja se on se uusi normi, mihin pitäisi niinku tähdätä. Vaikka aika, mä en tiedä, onko se sitten niinku vetoukset on niinku nuorempiin ihmisiin, jotka ei vielä ymmärrä, että aika harva se onnistuu siinä elämässä, mitä ne ihailee tällä hetkellä. Ja tavallaan mua jopa niin kuin vetuttaa se, että mä oon liian vanha ymmärtävää, että millä junnarit välillä tekee sen fyrkan vai onko se kaikki vaan puhetta. Mitä niin kuin, syöttääkö kaikki vähän nyt semmoista olemusta ja että kuinka paljon ilmaa on niissä jutuissa, mitä tällä hetkellä katsoo jossain somessa, että ai jaa, okei, ai sä myyt, ai sulla on joku oma vaatebrändi ja ai nyt sä myyt ton verran, vai ostiko näitä kukaan oikeasti, tai mitä tässä niinku tapahtuu? Joo, ja sitten kun oikeasti on joskus törmännyt johonkin todella varakkaisiin ihmisiin, niin ei ne huutele siitä TikTokista tai mitään, niin kyllä mä luulen, että aika paljon on ainakin värikynää huomioon ja markkinoinnin niin kuin saavuttamiseksi, että varsinkin jos sulla on vaatemerkki, niin onhan se hyvä, että tuolla kulkee, kyllä, niin kuin sun nimi liikkuu tuolla, susta kuullaan, niin miksi et sä tekisit tuommoista videoa? Joo, musta tuntuu vaan jotenkin, että toi on niinku MTV, toi Crips on niinku nykyään semmoinen, niinku, mitä me katsottiin MTVltä lapsena silleen, vau, joku saattaa elää tolleen. Ja se on nyt se normi, mitä kaikki niinku, on. Et siinä, missä meidän porukoille omakotitalo oli se juttu, niin nyt kaikilla pitää olla se ihan kaikki, niinku, mitä me katsotaan tuolla jossain TikTokissa. Se on outo. Ei me mulla jakelu, mä olin vanha. Jep. Ja musta sä puhuit siitä, että mihin yleisöön se veto, että onko se nuorempi vai ei, niin mä kyllä koen, ja mun mielestä mä oon nähnytkin sitä, että se oikeasti menee aika monenikäisiä. Että kyllä mä oon nähnyt semmosia mun ikäisiä, jotka on ollut silleen, nähnyt vähän jotain tollaisia videoita ja ottanut aika tosissaan ja ollut silleen, että nyt mä teen tälleen, niin mä tuun saavuttaa näitä asioita. Ja ehkä niinku selittänytkin niitä ihan tosissaan mulle. Mä oon silleen, että okei, että jos se tuntuu hyvältä, niin niinku tee se, mutta totta kai siis, ja jos se toimii, että niin. Jos sulla riittää se, että sä puhut sen ääneen ja sä saavutat ne, niin good for you. Mä en ole saavuttanut mitään vaan sillä, että mä sanon sen asia ääneen. Yleensä kaikki menee vituiksi, jos se sanoo ääneen ennen kuin se tapahtuu. Niin, sepä se. Niin, ei ruveta puhumaan. Mä oon ikuinen pessimisti, että vasta sit saa juhlia, kun nimet on papereissa. Ja aina sama juttu. On se ollut joku duunijuttu, on se ollut joku telkkarijuttu kaikkea, ja joku niinku on silleen, onneksi olkoon, ei
ei vielä. Sitten vasta kun on nimet papereissa, niin mä voin juhlia. Jep. Joo, salaisuudessa mullakin on joku kryptolompakko tuolla, missä on kaikki ihan hiton miinuksella. Mä en sano kellekään mitään, niin jossain vaiheessa ne menee ylös ja voi kertoa jonkun hienon tarina. Kyllä. Ai niin, joo, pakko sanoa tästä miehisyydestä, niin kyllä mua niinku välillä naurattaa, että mitkä on tavallaan semmoisia asioita, mitä ehkä pitäisi, niinku, mä näin jo mun tavallaan parin kaverin rakkaudella tehdyn vittuilun siitä, kun autoon piti vaihtaa tuulilasin sulat. Ja mulla on ollut muutaman vuoden auto ja nyt ne on niin riiskat, että pitää vaihtaa. Mä menin ajan motonettiin ja mä tajuin, että siis sulat mun autoon, mitkä mun pitää ostaa. Sitten sinne sivuille säätää ja okei, noi ja noi. Ja sitten mä varmistan joltain henkilökunnan tyypiltä, siis käykö nää nyt tähän mun autoon. Ja joo, ostat vaan siitä. Ja sitten mä menen ulos sieltä ja sitten mä totean, että mä en saa näitä sulkia irti näistä mun pyyhkiöistä. Ja mä mietin vaan, että eikö tää nyt edes pitäisi pystyä hoitaa itse. Ei, sit mä jonottelen Motonetin motomaattiin siihen jonkun puoli tuntia. Ja sit sanoin, että vittu, sulla on väärät nämä sulat, käydäs vaihtaa. Ei, tätäkään mä en osannut tehdä. Niin siinä kohtaa tälleen stereotyyppisesti vähän kolahti, että jotain pitäisi pystyä tehdä itse. Mut silleen, miksi toikin pitäisi pystyä tehdä, jos et sä ikin tehnyt sitä? Tämä juuri, mutta ehkä niinku, se oli enemmänkin semmoinen, että se on paikka, missä joku olisi päässyt ehkä tälleen, että hei. Joo, mä pystyn samastumaan tuohon, varsinkin mulla ei ole koskaan ollut omaa autoa, että jos mä olisin ajanut nyt se auton, että pitää vaihtaa sulat, niin mä olisin ollut ihan solmus siellä, että en mä olisi osannut tehdä sitä, ja varsinkin just toi ehkä, mitä mun faija on ollut niin autokorjaamolla töissä vuosia joskus aikaisemmin, ja niin tietää autoista tosi paljon, niin sit just kun ei ole niin kuin, sitä ei ole vaan niin kuin välittynyt mulle, ei olla tehty yhdessä mitään autokorjausjuttuja, niin mä oon kanssa niinku aivan käsi tommosissa jossain autojutuissa. Ja toi on vähän rieponut mua aina, että mulla ei ole semmoista käden taitoa. Mä oon vasuri ja mä oon niin vasuri, että mä en tee oikein mitään. Jos joku tarvii, voi tulla hakea, koska siis niinku, ihan oikeasti mä en tee yhtään mitään. Niin toi on semmoinen, mikä on syönyt silleen mun miehisyyttä. Se, että no mitä käden taitoja? Mä osaan kyllä maalaa mun kämpä. Siihen se jää. Että mä en pysty sitten joku kaveri vaan, no vaiha itse ne pistorasit. En mä kyllä vaiha, kun mä en halua oikosulkua tätä kämppää. Mun kaveri rakensi talon katsomaan YouTubea. Mitä vittua? Joo. Ja sit mä en että kyllä mä vessan oven kahvan mä vaihoin joskus itse. Joo. Big Sitten deal. tulee hyvä fiilis. Tulee ihan sairaan hyvä fiilis. Nyt mä oon ehkä vähän innostunut siitä. Ja sitten mun läppärin tuulettimet oli aivan pölyssä. Mä kävin ostaa siis semmoset niinku meisselit, mitkä on tarkoitettu enemmän just elektroniikkaa. Sain sen itse kannen auki, siivosin sen, sain kiinni ja se toimi. Wow. Mm-hmm. Et pieniä onnistumisia. Joo, mulla on samat fiilis tullut mun tyttöystävä asunnosta siinä keittiön lavuarissa oli semmoinen, mikä se kerää niitä kaikki roskat siihen päälle. Siis hajulukko vai se siellä putkistossa? Ei kun se ei ole ihan päällä. Joo. Ja sitten niin se oli sillä, että se oli jotenkin huonosti siinä se asento, että se ei vetänyt kunnolla vettä. Ja sit mä niinku katoin sitä ja sit mä sain väännettyä sitä sillä, että mä nostin sitä jotenkin, että siihen silti tarttui ne roskat, mutta se vesi virtasi, mä aivan wow. Katos tätä. Joo, kyllä siitä aika sankari olo on tullut, kun on parit hajulukot itsekin putsannut. Yhtäkkiä vesi menee viemäristä alas. Joo, siitä tulee hyvä fiilis. Ja toikin on kiitos, mä muistan milloin mä oon ton oppinut, se oli kyllä vähän paha. Asuin tietenkin porukoilla, mä oon ehkä tässä joku 15-16. Sitten, vittu, tää on kyllä vitun läppä. Faija tulee sanoa, että toi on ihan tukos, niinku, että sanoiko se tyyli jotain, että sitten ei kannata kaikkea mälliä laittaa sinne viemäri. Ja siinä vaiheessa aina, kun mä olin niinku tumputtanut, niin mä olin mennyt vaan pesee kädet. Ja sitten mä itse jouduin sen putsaamaan, ja siellä on kunnon semmoiset, en mä tiedä mitä se oli, mutta jotain siellä oli ihan täynnä semmoista mäidää. Kaikkea. Niin sitten sen jälkeen aina paperi ja vessanpönttöä meni ne jäämään. Oppirahat on maksettava. Se oli vitun kiusallinen. Mutta mieti, sit sä asuit jossain kohtaa itekses, tuli se hetki, että hajulukko, hahaa. Olen tehnyt tämän joskus aiemmin. Jep. Mutta tuli paha opittu.
Joo, ja yksi vielä tommonen just faijalta opittu juttu, tai semmoinen tommonen faija-kommentti. Kerran oli 16-vuotiaan menossa näkee yhtä mimmiä, eikä mitään niinku tietoakaan, että edes tässä vaiheessa hirveästi olisi ikinä pussannut ketään, tai saatika harrastanut seksiä. Sitten mä oon hyppäämässä mun kevarin kyytiä ja se huutaa, tarvitses pärdereitä, että me ei tarvita sit mitään kakaroita tänne taloon vielä. Mä olen vaan, ei vittu nyt, et oo hiljaa, anna mun mennä. Mut joo, tommosta. Onneksi, mut nyt mä oon kyllä ihan ylpeä, että faija on oikein sanonut suoraan, että ihan hauskaahan se on. Että kyllä mä koen, että sit jos mä oon ite faija joskus, niin heitän kyllä suoraan tommosia hauskoja pommeja, että vähän alkaa lapset posket punottaa. Niin joo, kyllä on. Sitten arvostaa 20 vuoden päästä. Jep, ja sitten kun tiputtaa tommosia, niin jossain vaiheessa se alkaa niinku tommonen vakavuus, tai se häviää vähän, että sit se alkaa heittää. Ei ole niin tabu. Niin, just tää. Riisutaan niitä tabuja. Kyllä. Mulla alkaa olla ainakin lista aika tyhjä, miltä sulla näyttää. Joo, tyhjältä myös. Eikö sulla jotain mielen päälle? Ei, onneksi tämä pyyhkiän sulkahan sijaan sai pois sydämeltä. Se on raastanut mun miehisyyttä tässä viime aikoina aika pahasti. Et ole yksin sen kanssa. Joo. Mutta ei sitä voi osata, jos ei ole ikin tehnyt. Niin, ja on paljon asioita, ja sitten joskus mä kysyin mun friendiltäkin, joka tietää vaikka noista hommista kaiken, niin sitten sekin vaan sanoi, että joo, mutta tiedätkö paljon hän on mokaillut näiden juttujen kanssa. Oppirahat on maksettu monessakin asiassa, mutta mullehan se näyttäytyy vaan sillä, että se osaa vaan kaiken. Ei, kyllä se on ihan opetellut ja kattonut sieltä YouTubesta niitä juttuja. Sieltä mutta YouTube avulla voi tehdä mitä vaan. No siis mä väitän, että jokainen meistä voisi rakentaa sen talon, jos katsoisi riittävästi niitä YouTube-videoita. Haaste hyväksytty. Jep. Ja nyt voi taas näillä niin saada hyväksyttyä itselleen tunnin kalavideon tähän päivän loppuun. Et YouTube on hyvästä. On hyvä. Joo. Ei mitään, lopetellaan me mankelit tähän. Iso kiitos Mika, että tulit vieraaksi. Hei, kiitos. Toivottavasti tuli pöpystyä jotain järkevääkin. Tuli ja hauskoja juttuja. Ja kiitos kaikille, että olitte messissä ja me nähdään ensi jaksossa. Mankeli purkkii tältä osaa. Kiitos. Moro.